perjantain toisessa, analyyttisessä ja todella syväluotaavassa testissä mozzarella sticks with tomato and red pepper dip. Elikkä nämä on mozzarella tikkuja ja tomaatti paprika dippiä. Kyllä. 6-9 sticksiä plus 2 kertaa dipsiä. Hehehehe. Voi että! Mut semmoisia. Vastaako tämä kuva todellisuutta? Niinpä. Siinä on sitten dipit. Ja. Ei kai tässä muuta kuin yrittää ottaa täältä vähän sulanutta cheesea. Mozzarella. Perkule. Pikkusen lämpimiä. Kyllä suu napsaa nyt siihen malle, että pitäisi päästä maistelemaan. Pitää, että on kuumia. Ilman dippiä eka. Kyllä. Mozzarella maistuu oikein voimakkaana ja mukavana. Niin kuin voi odottaakin. Ylläri pylläri. Kyllä. Pieni hetki. Ei tee paljon meikäläisen puhaltelut auttaa. Sen verran kun jäähtyisi, niin sais odottakaapa hetkinen. Tämä ongelma ratkaistaan nyt. Alkaa ruveta homma toimimaan ilman sormien ja käsien balaamista. Jos toimii. No, eiköhän se siitä. Sitten dippaillaan hieman. Kas noin. Katsokaa, miten hyvin tämä homma toimii. Kyllä. Nyt rupesi nimittäin todellakin hommat niin sanotusti menemään putkeen. Tää dippi. Näpäs ihan pikkuisen lipaisen tästä. Tai ryystän. No joo. Ei nyt mitään järkyttävän spesiaalia ole kyllä toi dippi.
Tällään tämä onkin kätevämpää suoraan tästä näin imailla. Mutta nämä on kyllä ihan jees. Tosin kyllähän näitä pikkusen enemmän voisi olla. No niitähän olisi enemmän, kun Kale olisit ostanut näitä enemmän. Perkule, mitä sinä siinä urputat oikein? Tämmösiä paketteja, pari kolme kappaletta. Ei kun uuniin. Ja tota, no kyllähän nämäkin dipit nyt menettelee, mutta esimerkiksi tää, menkös mä yhdellä videolla tainnut näyttääkin sitä homemade chili sausea, mikä oli, niin tota, esimerkiksi semmosen kun dippailis, niin varmaankin toimisi aika virguleen hyvin. Tosissaan tommosia paketteja, pari kolme kappaletta, siihen hyvää dippi, kylmää bisseä ja perjantai-illan onnistuminen on taattu. Aivan varmasti. Aivan varmasti. Joo. Ai niin. Pitäisi se arvosanakin varmaan antaa. Mozzarella sticks with tomato and red pepper dip. Kokonaisarvosana 3/5. Hei, minä meinisin aivan unohtaa. Katsokaapas mitä minä löysin tuolta kätköistä. Tadaa! Rumpu. Palikat. Nämä on muuten sitten asteen verran vanhemmat. Minä nimittäin yläasteella paukuttelin rumpuja. Hieman on kulahtanut, mikähän tää merkki oikein on. Jaa. Mut kyllä tota, näillä on ikää, kuulkaas. Mitäs tästä nyt? Semmonen 21-22 vuotta vanhat rumpukapulat. Jumaleissen löytyi. Ja sitten! Mikähän se... Pitäisköhän mun pikkusen nyt siirtää näitä... Ui, perku, lämmin toi. Tämä, missä lämmittelin nämä systeemit. Siirtää vähän noita pois. Katsokaa. Intimuistoja. Army memories. Siinä on oikein herkkujen herkku. Kokeilin eilen päähäni laittaa. Vielähän se mahtui, mutta kyllä oli tota, voi sanoa, että ei ollut kuvauksellinen tämä yhdistelmä. Galen pää plus tämä on muotoutunut. Siitä on 16 vuotta, kun mä olin armeijassa. 16 vuoteen on hieman muotoutunut semmoiseen erikoiseen muotoon tämä baretti, vai mikä tämä nyt oikein onkaan. Mut joo, semmonen oli
Galella 16 vuotta sitten armeijan harmaissa päässä. Mä en muista, pidettiinkin tota niin kuin lomille, kun lähettiin aina, niin se taisi olla. Ja sitten noissa valaatilaisuuksissa ja näin päin pois, mitä oli aina, niin silloin oli tämä päässä. Näin minä muistelen. Voin olla kyllä väärässäkin. Korjatkaa toki, jos olen väärässä. Albert Genf. Jees. Semmoset löydöt. Pitäisikö kokeilla, että vieläkö lähtee minkäänlaista komppia? Katsokaa te sitä siinä. Ja kuunnelkaa näitä sulosointuja. Lähteekö edes ihan peruskomppi? Pieni hetki. No, lämmitellään hieman. Pyörähteleekö kapulat sormien välissä? Oi, kuin vanhalta mestari rumpalilta. Noin. Ihme, ettei tipahtunut lattialle. Se siitä. Ja yksi, kaksi. Ja YKK-ne. Oi, osuu pöytään. Tämähän alkoi lupaavasti. YK ja YKK-ne. No niin. Titti. Sitten se lähti. Eiköhän me nyt lopeteta tämä video. Alkaa ruveta menemään liian mahdottomaksi. Ihan. Täällä alkaa kohta kuulkaas hyenat pääsemään valloilleen. Näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin oikein mukavaa persjantain jatkoa kaikille hevenassukeille ja hapsenkakkiaisille. Morjentes!